Tervepä terve, mun nimi on Teemu ja tää on mun kanava Lonely Urbaniks. Tänään me ruopataan tässä paikallisella uimarannalla niin vähän tota järvenpohjaa ja niihin mulla on tämmöset vehkeet mukana, eli löytyy skuuppia ja se on tota niin Finn-redektorilta mun mielestä tilattu joskus vuonna miekka ja kivi. Ja metallin paljastimena mulla on tällainen Garrettin Sea Hunteri. Pitäis tota niin mennä yli 100 metriä ennen kuin vesi rupeaa menemään koneistoon. Mutta sen kummemmin tää lätinöitä, niin mä lähden pian tuonne kahalaamaan ja kuvailen tän GoPron kanssa sitten, jos me jotakin sieltä löydetään. Sen mä tiedän, että tuolta pitäisi yksi koru löytyä, eli eräs nainen on hukannut itsellensä erittäin tärkeän korun, jolla on paljon tunnearvoa, ja sitä mä lähden tuolta nyt pääasiassa mettästä ja katon mitä muuta löytyy. Mut katsotaan hetken päästä, jos löydetään jotain. No niin, sieltä ensimmäinen piippi tuli ja katsotaan, saatiinko me sen ekalla ylös. Ja näköjään. Heti te aloitettiin huippulöydöllä. Eli mutterihan sieltä nousi. Ei muuta kuin pussiin vaan ja jos se suostuu aukeamaan. No. Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin. Taas siellä piippaa hyvin iloisesti ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Kattokaapas. No, tules nyt sieltä. Rahan tuloa ei voi estää. Vielä joku 1000 kappaletta tällaisia, niin saa lopettaa nämä homma. Tai sitten ostaa vaan parempia vehkeitä. Sinne pussiin vaan ja mennään eteenpäin. Ja taas tota, niin joku piippaa iloisesti ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Ja sieltähän löytyy oikein aarre. Puuruuvi. No se on ainakin pois jonkun jalan pohjasta. Toisaan tuo voinut kipiä ottaa, kun siihen pienellä jalalla astu. Ei kun pussiin vaan. Ja jatketaan tästä harjoituksia. Taas korviin tuli niin iloinen piippaus, että jokohan löytyy se kaljapullon korkki jo vihdoin viime. Ei löytynyt kaljapullon korkkia, mutta joku muu, mikä se on. Tommonen. Solokihärpäke jostakin. Ja talteen. Ja homma jatkuu. No niin, sieltä löytyy taas oikein aarre. Kunnon rautanaula. Se kun menee jalasta läpitten taas, niin parku pääsee ja uimareissu menee pieleen. Se on muuten kumma homma, että heti kun mä laitoon tämä hito märkäpuvun päälle, niin saman tien iski vessahätä. Ihme homma. Mutta eikä se auta kun pinnata, kun ei viitti tänne pukuun sisälle päästä. Ja heti vierestä löytyi äskeisen naulan velipoika.
pääsee sinne kaverinsa kanssa pussiin. Ja vieläkään ei ole sitä korua löytynyt, mitä mä vartavasite tänne lähdin etsimään, mutta katsotaan, jos sen saisi tuolta ylä. Olisi aika huippujuttu. No niin, arvakaa mitä. Mä ilmeisesti löysin. Kaa. Sen täytyy olla tämä. Siellä on lasten nimikirjaimet takana ja kattokaapas. Mahtava juttu. Löysin sen mitä mä lähdin etsimään. Täytyy ottaa yhteyttä omistajaan tässä hetken päästä, niin katsotaan, jos se vaikka tulisi sen saman tien hakemaan. Mutta mahtava juttu. Kyllä oli niin selkeä ääni tuossa piipparissa, että heti tiesi, että nyt löytyi jotain hyvää. Tarkasti tuonne pussiin. Noin. Ja nyt jatketaan. Nyt kaikki muut löydöt on pelkästään plussaa tämän jälkeen. Nyt oli sen verran iloinen piippaus, että katsotaan mitä löytyy. Se kuulosti ihan, että taas rupeaa Teemulle rahaa tulemaan, eli tilipäivä koittaa. Jaha, ei se tilipäivä sitten tullutkaan. Mutteri löytyy. Jos mä sen tuosta putsoja otan käyttöön, niin säästää sinne sitten rahaa, kun joskus tällaista ruuvia tarttoo tai mutteri. Ei kun tuonne vaan. Nyt tää reissu rupeaa pikkuhiljaa olemaan valmis, eli 1,5 tuntia suurin piirtein tuolla järvessä kuoputtelin ja löysin sieltä sen mitä meni hakemaan, eli tämän kadonneen korun, ja omistaja ja otin yhteyttä ja sovittiin, että lähetä hänelle sen postissa. Et oli tosi mukava lähteä kuoputtelemaan tänne, kun tiesi, että täältä voi löytyä jotain ja oli aika tarkka paikka ja löytyhän se. Ja tosiaan tämä on meikäläisen ensimmäinen tämmönen varsinainen video tälle meikäläisen kanavalle, eli tämmönen metallinpaljastin video. Että tuossa muutama viikko sittenhän mä kuvasin metallinpaljastin liveen, mutta oikein videon tein nyt tästä. Ja eikä sinä mitään, katsotaan nyt vielä noita, mitä mä löysin. Niin. Otetaan kamera pois kuvaajalta. Täällä orjuutetaan jonneja paikallisella uimarannalla. Kauhea läjä tarroja meni ja sun muuta. Mutta siinä on noi meikäläisen löydöt, eli löytyi rahaa. Niitä kun vielä löytyy pikkusen lisää ja nauloja ja mutteria, eli ne on pois tuolta pienten jalakojen pohjista pistelemästä. Ja tämä oli se. Tätä mä lähdin hakemaan ja sen mä löysinkin. Omistaja saa sen takaisin, niin tärkeä koru hänelle ja tunnearvo valtava. Mutta sellainen. Eikä sinä sen kummempaa, että minä kerään noi kaman pois, riisun tämän koko vartalokortsun, huissin nevaraan ja lähden varmaan kotia koppaamaan maata. Mutta ei sen kummempaa, niin nähdään seuraavalla videolla ja se on morjens.